Mestis. Hockey League. Niin, että Nättinen laukaus tullut aikaan Kromov aloituksessa, mutta häviää aloituksen Virtaselle. Markkula, Lehto. Lehdota kiekko Ikoselle, mutta sen katkaisee JHT. IHT hyökkäys loistavasti. Näin on nyt täällä TV-ruutukin on aamadessa, mutta Paavilainen pääsee yksin läpi laidalta. Paavilainen, mitä tekee Antti Paavilainen? Antti Paavilainen heittää kiekon. Pieni feikki rystyilee takaisin kämmenelle ja kiekko kattoon. Ja mitäs minä äsken, Kankare, sanoin tuosta, Antti Paavilainen tulee tekemään tällä kaudella paljon maalia, jos vaan saa pelata. Ja pakkohan se on tässä ottaa pienenä narsistina vähän Rintasalon hanatta. Yrittää panna puikkoja sinne Ikoselle, mutta Ikonen ottaa miehen niin kuin kuuluukin. Väkeväinen tulee vähän huonosti vastaan, näin on Appelgren 2-1, mitä tekee Appelgren? Syöttää, laukaus lähtee ja kiekko on maalissa ja maalin teki toinen pelaaja, mitä itse tänään mainitsin, eli Lehtimäki. Niklas Lehtimäki, juuri tämä Jenkeissä tullut pelaaja, eli aika hyvin nämä seuraa heitä pelaajat on tänään onnistuneet. Eli Lehtimäki iskee siinä maalina. Se oli Lehtimäelle varmasti tärkeä maali. Kaveri pelaa ensimmäistä peliä Kokkolaisyleisön edessä reenimatsissa ja lähellä on, ettei Lehtonen saa sohittua kiekkoa sinne Hermes-maaliin. Hyvä tilanne JHT:ltä. Juuri näin. Toiminta kiekko maalille, lyö äijät kehiin ja näin se tulee. Kangas. Kangas kiertää vanhanaikaisella ja oho! Siinä Kangas näyttää, että mistä hänet on tehty. Christian Kangas tulee hyökkäysalueelle. Kiertää, harhauttelee nipun ja pyörättää vanhanaikaisella kiekon maaliin. Siinä kyllä täytyy sanoa, että vähän nyt oli käynnistämään ylivoimahyökkäystä Henri Mustonen. Ja olipas siinä taas typerähä tilannetta ja näin Appelgren pääsee maaliin. Ai, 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 mikä maali! Aivan upea rysty Niklas Appelgreniltä ja siellä katossa se käy. Tuomari ei epäröi hetken vertaa. Aluksi katsoin, että meneekö tuo maaliin, mutta kyllä, Appeli kyllä se mielestäni meni maaliin ja hidastuksellahan se nyt sitten ainakin todetaan, jos ei nyt millään muulla. Niklas Appelgren karvaa kiekon, tai itse asiassa ei karvaa kiekkoa, sen kiekon karvasi, oliko se Kangas siinä, mutta Appelgrenilta loistava nousu rystyjä.